Moikka kaikille. Täällä Anne Nurminen ja me ollaan täällä Boutique Fredassa tänään. Ja meillä on vieraana Marianne Elfving Kasamarin Oy:stä. Ja keskustelemme tänään hänen kanssaan näistä ihanista backboard-laukun organisoijista. Tervetuloa Marianne. Kiitoksia. Ja mä ajattelin, että aloitettaisiin ihan tällä pienimmällä ensiksi. Eli tämä on tämä pienin laukun organisoija. Haluaisitko pikkasen kertoa, että mitä tällä tuotteella itse asiassa tehdään? Tällä backboardilla pidetään laukku järjestyksessä. Ideana on se, että esimerkiksi suuresta laukusta ei tarvitse koskaan kaivaa pohjalla lilluvia tavaroita, avaimia, soivaa puhelinta. Lihasmuisti oppii aika nopeasti, miten kun sä oot sijoittanut tavarat tänne lokerikkoihin, että mistä sä löydät ne. Eli ideana on siis se, että tämä backboard-laukun organisoija pistetään siis käsilaukun sisään, eikö näin ole? Kyllä, joo. Mä voin kertoa henkilökohtaisen versioni tästä. Mulla on puhelin ja avaimet ja lompakko ja huulikiille ja nämä mä pidän backboardia eteisen pöydällä. Ja kun mä vaihdan laukkua, niin kaikki tavarat siirtyy backboardin mukana laukusta toiseen. Niin kuin näiden kahden eri käyttötarkoitusta, niin mihin sitten käyttäisi tätä isompaa backboardia? Minkälaisia tavaroita sinne laitetaan? No, tämä isompi mallihan on ensinnäkin nahkainen ja tämä sulkeutuu vetoketjulla. Tämän voi loistavasti käyttää esimerkiksi, jos käy salilla tai jos on matkoilla ja käyttää reppua niin poispäin, niin backboard toimii myös erillisenä asusteena, näin, kun se sulkeutuu laukuksi. Joo, itse asiassa sitähän voi pitää. Se on tosi tyylikkään näköinen, voi käyttää itse asiassa ihan niin kuin myös tuollaisena, ei tarvitse piilottaa sen toisen laukun sisään. Kun on enemmän tavaraa, riippuu vähän, se on yksilöllistä, että miten paljon tavaraa haluaa kantaa mukana. Toiset tarvitsee hirveän monia asioita mukanaan ja jos haluaa kameran tai silmälasit, aurinkolasit, meikkejä, lääkkeitä, kaiken näköisiä tämmöisiä niin kuin tarpeita, niin sit on ehkä parempi, että käyttää tämmöistä suurempaa backboardia. Ja sitten vielä meillä on tulossa nyt keväällä myyntiin tämmöinen ihan uutuustuote, eli vielä tämmöinen iso kokoinen backboard, mutta täällä on erityinen tarkoitus. Tämä on tarkoitettu nimittäin iPadille. Tämä on iPadin laukku. Nahkaa tulee melkein 10 värissä ja mitoitettu niin, että siihen mahtuu myös iPadin tämä niin kutsuttu smart cover. Sitten täällä on kääntöpuolella tämmöinen tasku, mihin menee tämän iPadin lataaja. Niin. Ja sitä on sitten kevään trendiväreissä. Tässä meillä on tämmöinen sähäkkä vihreä itse asiassa nyt sitten tämä mallikappale. Kiva. Marianne, kiitos oikein paljon tästä haastattelusta.